Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tulipahan mieleen tuossa kauppareissulla, että voisin tehdä hieman päivitysvideota, mitä minulle tällä hetkellä kuuluu. Minulla oli vatsakalvon tulehdus, johon 1,5 viikkoa laitoin antibioottia nesteeseen. Ja sitten keskiviikkona menin ottamaan kontrollinäytteet eli CRP:n labrassa sekä leukosyyttiarvon aamunesteestä. CRP oli 25 ja leukosyyttiarvo nesteessä oli 90. Mikäli se olisi ollut yli 100, olisin joutunut saman tien osastolle, mutta koska se oli alle 100, niin lääkäri päätti, että tulen muutaman päivän päästä kontrollikäynnille ja mikäli se on edelleen yhtä korkea, niin sitten otetaan osastolla uudet bakteeriviljelyt ja olisin ollut viikonlopun osastolla. Leukosyyttiarvo oli perjantaina kuitenkin laskenut ja CRP oli edelleen koholla, jolloin pääsin kotiin, mutta en vielä listalle, sillä minun täytyy tiistaina käydä uudelleen labrassa antamassa verinäyte, josta otetaan CRP-arvo. Ja sitten keskiviikkona hoitaja soittaa, että millainen tulos on. Mikäli se on edelleen koholla tai laskenut, niin en vielä tiedä, mitä sitten tapahtuu, mutta aika näyttää.